Täällä taas. Pieni riite siihen on tullut. Ja vähän roskia näköjään. Ja vähän on juotukki. Mutta niillä on tuolla toista vettä ja ne mieluummin juo sitä vettä, missä ei ole tota vitamiinia. Mutta, kyllä tää tästä kehittyy. Täällä mulla on kans vähän jäähilettä tossa. Nyt mä sain naapurilta lainaks ton purakoneen. Ja nyt olis ai sä oot siellä. Nyt olis tarkoitus sahata tosta, tai siis mitata tosta suorakaiteen muotoinen pala. Mulla ei oo semmoista suorakulmamittaa, mutta ehkä se onnistuu. Ja tohon sopiva palanen. Mulla on täällä Aita-projektista ruuveja ja oikein isoja saranoita. Eiköhän aleta hommia. Pulla on näköjään leikkisellä tuulella. Onko maha täynnä? Niin. Sielläkö se pupun? Miten se pulla meinaa? Joku kyseli mölliä. Eilen illalla mä sen näin. Se näköjään menee omia menojaan usein. Mutta iltaisin se tulee usein tähän näin, varsinkin jos on maitoa tarjolla. Niin. Nythän mä eilen illalla lypsin viimeisen kerran, että toivottavasti toi rusetti on nyt silleen ummessa, että hetkeen ei tarvi lypsää. Lehmät meni ulos syömään paalista ja minä ja pulla ja pupu ollaan täällä. Kiivetä tonne. Kyllä mä sinne varmaan just pääsen. Sitä ei ole maksanut vielä mitään, paitsi tuon allas, minkä mä ostin. Mutta siis kaikki muut on nyt tullut täältä navetalta, kaikkia vanhoja työkaluja, paitsi nuo ruuvit ja saranat. Mutta on kyllä älyttömän halpoja, että
Suosittelen kyllä kartoittamaan olemassa olevat tarvikkeet. Mä ostin kanille ja kissalle semmoisen keräämisen lämmittimen. Vaikka ei ne kyllä sen alla näytä viihtyvä. Niin ja siis mä puhun aina kissasta, mutta siis se mölli on kans täällä, mutta se on vähän tämmönen ulkojäsen, että se tulee ja menee. Nautti ilmeisesti vapaudesta. Kyllä se täällä käy syömässä ja juomassa ja se taas lähtee tonne. Vaikka se mettästää hiiriä tuossa, se on aina vitsi. Tämä on ihan tämmöistä. Tämä on ihan käsihommaa tämä mun tekemiseni. Ensimmäinen sovitus. Otetaan tota vähän kauemmas. Idea on aina ihan eri asia kuin itse. Joo. Toi naula pitää saada pois. Missä mun vasarani on? Missä on mun vasarani? Mitä nyt? Joo nyt, kun mahat täynnä. Tämä on pystyt tähän yksin. Ei vaan saa tätä yksin. Ei vitsi.
Se on siinä. Pistetään pari vielä. Mä pystyn tähän. Nyt mun voimat ei enää riitä. Mä otan ton lampun tosta ja näytän teille. Mun voimat ei riittänyt sahaamiseen. Nyt se on sinne kiinni. Nyt mä siirrän tota vettä ja kokeilen, että toimiiko. Oh. Se ottaa tuolta kiinni. Okei. No, sehän saa olla siinä sitten. Vähän täytyy ilmeisesti siirtää sitä. No niin, mä tuun huomenna tekemään Padaran kanssa tämän loppuun. Siinä se nyt on. Huomenna jatketaan. Mä laitoin tota... Ehmillä on nyt täällä valo. Mä ostin tuommoisen jatkojohdon, jolla mä sain sitten ton valon. Yövalo on vähän paremman lehmille. Sitten tuolla on tosiaan toi lämmityslaite, tuommoinen keraaminen. Noille kissalle ja pupulle. Näin tää pikkuhiljaa menee parempaan päin. Yksi asia kerrallaan ihan konkreettisesti. No niin, tästä jatketaan. Kiitos kun olit mukana. Kiitos kaikista kivoista kommenteista. Ohjeita saa antaa, mutta mä en niitä välttämättä kuuntele. Mulla on tosi vähän rahaa ja huonot resurssit, mutta niillä mä yritän pärjäillä ja pitää huolta eläimistä ja joka päivä vähän parempaa. Yes. Kiitos kun olit mukana. Moi moi!